En tiedä, puhuinko Janskista vai tuosta Placeista. Jossain niitä kuuluu olevan. Tiedän, että tuhlaan tuossa juttuja vahingossa. Elämä on sellaista. Joskus tuhlaa juttuja vahingossa. Joskus taas elämä on oikein mielenkiintoista ja hauskaa ja silloin loppuu blogit. Meinasin mennä Janski Afkikoloa, mutta en mene. Afkiko on se siellä rauhassa itseksi ja mä otan tästä blokkia vähän lisää. Mitähän se oikein puuhaa siellä? Saipailee itsekseen. Ei Janskista ikinä tiedä. Jotain omia säätöjä. Juttelee varmaan sille Janski Liinalle, mikä eilisessä striimissä todettiin olemassa olevaksi ihmiseksi. Tai jotain. Noin vain kahdesti, koska se meni tuonne kauemmaksi ja mulla on enää yksi sydän. Koska sen pitäisi olla tuossa niin kuin ei-laavan päällä. Että tämä olisi mielekästä touhua hakata niitä. Koska jos se on laavan päällä, niin silloin käy huonosti ja elämä on hyvin dyniä. Ja käy näin. Okei. Tämä on ilmeisesti yö juuri loppumassa, kuten näemme. Ei se mitään. Juostaan takaisin vain äkkiä. No, mutta näittekö, kuinka paljon mä sain kuitenkin aikaa tuossa jo? Voitko tippua? Kiitos. Noin. Ei näitä tämmöisiä kerroksia tai kierroksia varmaan enää montaa kertaa tarvi tehdä, että en määrä, miksi mä aina yritän juosta tonne. Niin monta kertaa, että pystyy niin kuin saamaan sen fire, ei kun minkä, place rodin itselleen. Veikkaisin, nui! Mikä sieltä mä jähti mun niskaa? Se vaikutti ihan niin kuin slimeilta, mutta mä en ole varma, oliko. No mä ainakin sain slimeballeja. Ei, lima tippuu yhtäkkiä niskaa. Aika julmaa. Okei, olisikohan ne mun tavarat vielä siellä, että voisin käydä vaan. Aina mä myrkytyn tuosta. Oi ei. Luotetaan siihen, että mun tavarat on siellä. Mä tykkään näistä limapalloista. En tiedä miksi. Ne on ihan kivoja. Mä jätoin tohon sen blokki. Mä luulin laittaneeni sen toho. Ihan kiva paikka kai tuokio. No en tiedä, onko kiva paikka, mutta jesmi, nämä jutut säilyi hengissä. Taas kun te olette jossain idlaamassa. Tässä on tommonen vaavi. Okei. Lisää blokkia vain. Älkää nyt heti! Julmurit. Toi Janskin spavnausesto ei taida ihan toimia. No, mutta ehkä se on hyvä asia ja me voidaan käydä hakkaamassa tätä nyt tässä. Nyt se olisi ollut siinä hyvässä paikassa, mutta ei. Mutta ei. Ei tule mitään. Siellä se Janskilini afkailee vain. Ei mahda mitään. No, me saadaan tästä ihan hyvin asiaa edistettyä kuitenkin sillä välin. Pitikö mun tässä jäädä pois? Piti. Tässä oli mun pysäkkini siis. Se on hieno nappi. Oli ihan pakko saa painaa sitä. Okei, ei juosta eteenpäin. Mua pelottaa toi vaavi zombi, minkä mä kuulen tuossa, mutta ei anneta senkään häiritä. Eihän toki. Okei. Joskus mun niskaan tippuu vielä joku pahishirviö, ja sitten mä oon ihan dyn. Mulla on kuitenkin 2 zombin pihviä nyt. Ehkä mä menen vaan suoraan tuonne, etten edes yritä hakata lisää kiviä. Että jos mä saisin mun miekkani vielä takaisin sieltä ja saisin tapettua nuo pahistelijat. Back bitches! Moi! Herrekuud ja Janski is the back in the time. Ja onks sä tappanut jo niitä? Mä oon saanut aika paljon aikaan. Sun toi spawnauksen esto ei toimi. Ei, no siinä on yksi, tapas se. Täällä on yksi, mutta kun täällä on mun miekkani ja Nyt mä kuolen. Et kuole. Ai!
Ei, mä kuolen. Et kuole. Oi. No, ei! Se olit sinä! Sori! Kiinni. Mä luulin, että se olit semmonen pikku zombi. Pikku zombi. Joo. Ei mun kyllä semmoistakaan olisi kannattanut lyödä. No ei. Mä oon ihan dyyny. Tuommoseksi minä sitä luulin. Mä kuolen tänne koloon nyt. No ei sit sitä syy lyönyt, niin... Ois tullut varmaan hyvää mieli. Sori! Halleluja! Mut sit menit tappamaan. Voi hankkeen. Meidän tunnelista on vähän kärsinyt täällä lievästi sanottuna. Hieman. Ne kamat on siinä kuopassa kai? Joo. Me ei tule ikinä saamaan niitä tapettua. Kyllä me tullaan, me ollaan edistetty jo paljon. Älä dissale. Mä en kyllä tissaan. Miksi? Ihan läpällä. Sikko. Koetat saa lentävään täältä, tähän portaaliin yhden. Oh what? God. Niin kun viimeksi tuon portaaliin lensi yksi sellainen. Niin... Aa. Niin. Aa, meni kuoppaan. Mii. No kun meinasin kuolla. Kuitenkaan et meinaa. Sulla oli hieno afkikolo muuten. Oli. Oi vitsi. Oh god. Saaks ne kamat? Mä en koeta houkutella tuota yhtä ampumaan, niin mä uskallan hyökätä. En näe sua. No nyt se ampu. Mutta missä meidän kolo on? Tukinko mä sen? Mä tukin ite. Ai, terve. Moi. Mä tuun tänne. Onks se niin, blokkeja? Niin, täällä suunnalla on yks. Mä olisin tappanut se. Melkein. Tarvii enää yhden osumisen niin se kuolee. Onks sua ylimääräistä muuta? Ei! Niitä on joka puolella. Niin, niitä on. Niitä spavnaa aina maa... Eiks sua hakkua? On. Ei oo. Sika. Älä mene nyt. Tähän kuolen nyt. En ihan kuollut. Nyt kuolin. Menit sitten kuolemaan. Menin sitten kuolemaan. Ota hakku siellä sitten toki. Otan. Eihän täällä nyt... No, minä tuon. En saanut plaseerodiaa! Yritä saada. Ei nyt laitan sen tuohon takaisin. Hakkasin palan puuta. Nyt on ihan jees kohta muuten tässä. Jees kohta. Pitää aina vaan odottaa, että nää ampuu eka. Okei. Meidän olisi varmaan järkevämpää yrittää niitä nuolilla tappaa, mutta eihän toki se ole meidän tapa. Niin. Meidän tapa on kuolla monta kertaa. Mä ymmärrän, miksi mä aina yritän juosta tosta niinku ohi niiden portaiden. Tai tikapuiden, mitä nää on. Tuollakin suunnassa oli. En tykkää. Kuitenkin tykkäät. Skelttu herrakin tuossa oli. Kiitos nuolesta, skelttu herra. En saanut sitä kyllä, mutta kiitos silti. Ah, niitä vähän joka suunnassa taas. Mm-hmm. Eikö olekin ihanaa tämä elämä? 1, 2, 3... Oh, noin. Fuck. Hilleluja. Hilleluja. Olen oh fuck, mä kuolen, mä kuolen, mä kuolen. Et kuole. Kyllä. Mä olen ihan juuri siellä. Ah, hei, onko sulla safkaa? Ei meillä mitään ruokaa oo. Eihän nyt toki. Mä oon saanut tapettua nyt tosta yhä tälle alueelle. No mä oon ihan juuri siellä. Tää on semmonen vaavi. Saisinko mä niinku jos tän portaali alle tekis? Voi kun näkisit tuon. En näe. Koko mäki on ihan tulessa. Nyt mä oon ihan tulessa. Jäskin sä spavnaat siellä niinku niitä lisää koko ajan. Tossa on yks. Ei tullu laserrodia.
Tää on nyt vähän toivotonta. Ei oo. No kun jätkät tekee niitä lisää. Mulla taas kovoa täyttyä. Minä vaihdan ehkä kovoa ja palaillaan takaisin. Selvä. Voi. No joo, siinä on 18 eteen jäljellä. Okei, hui. Meidän pitää ilmeisesti lopettaa sitten pian. Hui. Ei, siis täällä on tää toinen, jossa on tästä 40 GT. Ah, no siihen mahtuu vielä. No sehän oli levynimeltään C, ja täällä sitten otetaan Frapsin tiedosto, ja siellä sitten Movies kansio. Movies. Kuolit sitten. Kuolinko? Kuolit. Voi paska. Käy ottaa ne kamat sieltä. Mä tein sinne sellaisen helvetin hyvän alueen nyt. Se on kuule ihan tulessa. Se on 10 placeä ja niin kuin koko systeemi ihan tulessa. Okei. Okay. Melko vaikeaa. Oliko sulla mitään täysin tärkeää? Mun pitää rendata tänään oikeesti. Voi paska. Niin pitää. Kun saatais nyt toi place rod, niin siihen voisi lopettaa. Okei. Tuommoinen. Ja tuommoinen. Saatko sinä mun kamat sieltä? En. Mä oon siis vielä siellä asti. Hakkasin tuossa vaan hieman kiveä itselleni. Apua röyh. Mä teen sinne meidän salaisen kolon sellaisen alueen, johon niitä ehkä spafnailee. Sieltä on sitten hyvä tappa maallen. Voi ei. Sekin vielä siis. Mä enkö ymmärrä, miten sinne tulee pääsemään sinne koloon, mutta... Dissaan sun koloas kyllä. Tuolla on niinku 1000 placeä. Ai siellä kolossa. No iku täällä niinku yrittämässä päästä sinne. Aa, hyvä. Hei, kolossa on placeja. Hyvä, se on tarkoituskin. Se niinku päästä vielä tappamaan niitä. Mulla on place rod. Onko? Joo. Mut se on siellä kolossa. Se on täällä kolossa. On kolossa sinne. Ai. Mut kolo oli hyvä idea. Mä en ymmärrä, miten mä tuun pääsemään pois täältä kolosta. Mulla on yksi sydän. Nyt varmaan kukka. Voitko sä olla hämäyksenä? Tai sit mulla on enemmän HP:tä, niin minä juoksen tästä pois jo. Mä ehkäpä selviän. Moi! Et tapa mua, sika! Se meni laavaa! Et otto siis. Ei oo, mä näen sen tossa. Mä vihaan sua. Mihin se hävis? Siinä se on portaalin takana. Se meni portaaliin. Se on tossa. Tule. Joo, hyvä. Oihan käpy. Kiitos. Minä tein hienon sankarillisen pelastuksen. No se on viimeistään kuollut täällä tänne skeleelle, joka on täällä portaalilla. Luultavasti. Mut enää sinne netherriä tarvii, onneksi mennä. Oota vaan vielä, keksitään jotain, mitä me tarvitaan. Mitä siihen Fire Chargeen tarvii? Vieläkään tiedetä sitä. Noin. Mäkään, kohdalla. Tuu hakemaan meidän tavarteen sit täältä. Moi. Onko sulla timanttihakku? Ei. Noniin. Voihan Fire Charge. Mitähän me tullaan tarvimaan näistä asioista? Noniin, nyt on tavarat. Oh fuck. Kerro. Et! Sä laitoit sen talteen siihonkin. En! Oi perni. Janski. Mitä? Mihin sä laitoit sen talteen? No kun en laittanut. Paitsi että se on mun inventorissa. Niin. No ei mene enää läpi mulle. Valitan. Olis pitänyt hypätä oikeesti, niin olis mennyt. Sä oot vaan huijannut mua liian monta kertaa, niin ei mene läpi. Pois siitä. Sika! Jätkä!
Hei! Nydelsen. Joo joo. Julmuri. No, onneksi. No sen kun tuot sen nyt sitten itse sieltä. Missä se siellä on? Siellä alhaalla. Tuossa on toi laavakin mukavasti. Kannattiko? Ehkä. Sun timantti pitkäs on tuossa. Mä tuossa kaiken saipan sieltä ylös. Hei! Hei vaan! Hei! Jaha! Joo, kyllä! Minäpä vetäydyn tänne hetkeksi. Mä nyt vetäytyjä. Nyt tein kyllä vetäytymisoperaatio. Mitä me tarvitaan Fire Chargeen? Blaze Powder, hiili ja sitten niin kuin tommonen juttu. Joo, mistä helvetistä me päästään ylös täältä? Oi ihan käpy. No, missä mun laudat on? Tuossa. Yritäs nyt tulla sieltä jo. Parhaillaan tällä, kipittele. Voi. Se oli hyvin... Jätti, että teette tää yhtä hommelia. Mitä hommelia? Niin, joo. Eikö ole kiva niin kun, juttu siellä? Yritätkö tulla tänne? Heti kun pääsee. Kolosta sisään vain. Ei ole vaikeaa. Tänne vaan. Anna se. Pitääkö siitä tehdä näitä plasepowdereja? Anna se. Yeah. Fire charge. Kyllä. Mitä meillä enää puuttuu? Komparator. Komparator ja golden apple. Oihan kaakeli. Selvitä, miten tehdään komparator. Nukutaan ensin. Selvitä itse. Nukutaan. Me ei voida nukkua. Käy tappaa monsterit. Käy itse. Emme voi kaikkea tehdä, Janski, hyvä. Voitan. Minä käyn tappaa. Käy tappaa. Redstone tortsia, nether kvartsia ja stone. Netheriin. Paitsi, että meillä on nether kvartsia. Vildy on ollut fiksu. Me saadaan tehtyä se jopa. Hyvä. Mitä kukata vaan vähän stoneen. Eli meillä puuttuu aina golden apple. Kyllä. Näin on näppylät. Jos nyt päästäis nukkumaan. Ei päästä. Missä täällä mukaan mobi ei mukaan liian lähellä enää? Ei mitään hajua. En mä näe yhtäkään mobia enää. Eikö näe? Ne on tossa meidän sänkyjen vieressä tyyli. Nyt pääsee. Voi vitsi. Mitä oot mieltä? Yritäänkö me vielä löytää ne kullat vai? En mä tiedä. Siinä ei kyllä kauaa varmaan menis. Menee. Eli siis ei vai? Ei. Mä käydään viimeisessä nää hetken netherkvartsia. No. Käydään viimeisessä nämä ja lopetetaan tämä jakso sitten. Hetki, missä mun kvartsit on tuolla? Elikkä. Craftati. Din. Okei, mulla on nää. Tule. Ai komma herra, hän can do. Hän can do. Niin. Selvä. Hän Catman. Hyvä on kielitaito. On. Ai. Melkein lensin tuonne ravineen.
joka olisi ollut hyvin ikävää. Voi täällä on meidän ruokaa muuten. Me ollaan unohdettu tää pelto kokonaan. Minä en ole unohtanut sitä. No, miksi et ole hakenut ruokaa täältä? Koska en muistanut. Seli. Hopper. Aina kun nämä potetat pitää paistaa. Häh? Ja gomperaattori. Jää. Yeah. Okei, okay, mutta jatketaan ensi kerralla. Moi moi. Moi moi. Ai! Sinne meni.